sano kaikkea, älä sano kaikkea. Sitten tullaan siihen, Tiina menee kauniina edessä. Ja sitten tullaan siihen, mitä biologian opettajat kertoi meille jo ala-asteella. Eli jätkät tulee vähintään 2 vuotta jäljessä kaikessa tyttöjä. Ja varsinkin fyysisesti ja varsinkin kaikella muullakin tavalla. Ja siellä se näkyy. Jumalauta, miettikää kauniita naisia, niinku satoja kauniita naisia. Perässä on 3 jätkää, lipat vähän vinossa silleen, mulla on mopoauto. Se meni hermo, niin kuin teki minun huuton niille jätkille silleen, yrittäkää ees! Koska jokaisen silmissä on kuitenkin semmoinen tänään mä saan. Sitten kun lähtee sitä laivasta, niin se on vähän erilainen vaan silleen joskus mä saan. Niin kuin, se on ihan selkeä, mutta se ongelma niillä nuorilla on rap- ja hip-hop-kulttuuri. Se painaa meidän nuorisoa alas. Kattokaa niitä, jumalauta, 8 hupparia päällekkäin, kyllähän ne painaa hartioita. Joo. Jossain vaiheessa ne unohtaa, että missä se vyötärö oli. Täällä. Lippa vaan syvemmälle, sitä coolimpi sä oot. Ja ongelma on se, että sitten kun Tiina löytää jonkun kauniin pojan kasvoiltaan, sä viet sen hyttiin, rupeat riisumaan sitä, otat 8 hupparia pois. Et se ei ole yhtään mitä se sisällä on. Loppujen lopuksi siellä sisällä on tän näköinen jätkä sille. Terve! Se on niin laiha, että se menee kotiin syömään, niin se laittaa itsensä tippaa. Karkkipäivänä se laittaa vaan tippapulloon mynttoni. Nyt on hyvää. Nyt on mopoautomiehet. Onko silläkin mopoauto? Älä vaan viittaa, jos on. Se on noloita, mitä on. Oikein mopoauto. Niin mä kävin Seinällä mun kotikaupungissa, mistä mä oon kotoisin, Seinäjoella. Ja siellä vanhan yläasteen pihassa, mun vanhan yläasteen pihassa oli kaikki maailman mopoautot. Sitä mieltä mä oon. Siellä ne oli. Ei vittu, tehdäänkö näitä näin paljon? Niin, jossakin oli liekit. Kuka niitä tuunaa? Kuka on silleen, että nyt tää on cool? Ja sit hirveet poppivehkeet silleen, mutta toi kuuluu sisälle. Ulos kuuluu sana. Kun joka ikinen kate on silleen, lähden ihan justiin irti. Toisella pilluringillä, niin ne on kaikki etsii siellä, tuo on mun pala. Tässä on liekit, Jari, tää on sun. Mulla meni oikeesti niin hermo siellä, että mä keksin hyvän vittulutavan. Ja sori jätkät, mä käytän sen myös tänään, koska mä oon koko elämäni opetellut erilaisia ääniä tekemään. Niin kuin ihan mitä tahansa. Ja se vahvistaa kieltä koko ajan. Mulla on tosi vahva kieli. Jätkät menee ihan vakavaksi. Mä keksin tän siellä lavalla, mutta tytöt, miettikää oikeesti. Miten nopea kieli voi olla? Tiina ei pysty kattoo mua enää. Tiinan poikaystävä on tänään peilin ääressä silleen. Miten se teki sen? Tiina, tää on sulle. Onneksi tämä DVD nauhoitetaan, niin voidaan pätkästä tosta, koska mulla tapaa. Vittu miten nolo oikeesti. Kokeillaan uudestaan. Noniin, kaikki on ihan mukana, eikö? Joo, yksi on tullut. Kyllä, me ollaan. Mä tunnen nää kaikki. Noniin. Tää on sulle.
Sä et saa nää ikinä tätä mielestä pois. Seuraavan kerran, kun sä oot tosi toimissa, sä oot silleen... Onks sä ok? Tiina. Lopeta nyt, saat. Hirveet. Joo, tää on mahtava ammatti, mä rakastan puhua teille. Ja mun kaikki jutut tulee siis omasta elämästä. Tietyissä asioissa vaan hirveen hyvä. Meni. Nyt pitää unohtaa. Ja sitten tietenkin,